No se la paremos, no es que no todo va a parar, porque está solo. No. Esa otra está parada. Saa nähdä miten käy. Jaksaako loppuun asti? Reippaasti lähtee. Kyllä. Pikkasen kun raskis tuota päätä vielä laittaa alemmas. Joo. Lähellä siiri ennätystä tuo eka pistä. Joo. Tuokin on tärkeää, että uskaltaa sitten lähteä niinku... Joo, kyllä uskaltiin aika. Mut siitäkin ottaa sitten opiksi, että jos se menee liian kovaksi, niin... Alkaa vähän painaa toi. Kova väli on. Tosi hyvä väli. Hyvin tulee. Mut se rupee jo hengittää niinku jokaisella meillä. Ihan hyvin menee vielä. Sire! Aikamoiset hapot on tällä hetkellä. No ei pahasti huono. Tere! Hyvin tsemppaa nyt kyllä vielä. Hyvin joo. Hyvin pysyy tasassa. Joo, tuo pintaan tulo oli tosta pikasta vähän huono, että hyvin se tsemppaa kyllä. Hyvin vetää. Hyvä Siri!